Tää on vähän niinku pakkovideo ja tällainen homma, kun tässä rupesin tossa puolen päivän aikaa purkaa tätä seinää taas vinolauotusta. Ja minä kyllä tiedän, että tässä talossa on ollut kaikenlaisia pesiä, herhiläisen pesiä, ampiaisen pesiä. Sitten tässä tuli vastaan tällainen uudelleen eristetty kohta, eli tässä on vaan pelkkä paperi päällä ja purut siellä välissä. Niin täältä rupesi löytyy. Tätä olisi kuvaa tosta kaverista, mikä on silloin joku ikäisiä sit hyytynyt. Tää on se herhiläinen. Tuossa on pari mitkä on jäänyt matkalle, ettei ovat ole kuoriutuneekaan. Ei tää nyt tässä vielä ole. Tätä rupeaa löytymään. En tiedä, onko EU tehnyt mitään tutkimusta, että voiko tällainen kennosto niin eristää, kun sinne jää ilmaan. Tätä riittää kyllä. Tässä on niinku todennäköisesti jotain muutakin elukkaa. Herhiläisen ei ole tämä. Nämä on niinku yhdistyneet, et en tiedä sitten, onko ne sulassovuus ollut tasa-arvoisesti. Niin täällähän tätä riittää. Tossa on sitten taas uudestaan herhiläisen pesä, kun siinä on isommat niin tuohon todennäköisesti loppuu. Oli pakko taltia tää homma. Niin. Tuossa on muuten muurahaisen munia, mitkä on myös kuorilta. Ne on vielä ollut, niin tää on noin 0,5 metriä kertaa. Kyllä on 0,5 metriä kertaa 0,5 metriä. Syvyys on varmaan siinä 15 senttiä. Joo, tässä tosiaan tää vähän pääkin on jo vähän. Mikäs se tolleen sätki? No niin, näin me mittakka. Onneksi tuuleet on vähän viileämpää, mutta täällähän näitä kavereita vielä on. Sieltä yksi tulee. Oot siellä jo hengetä. No sellaista. Tällainen tauti otti tällä kertaa. Sitten näissä herhiläiset pesissä on sellaisia, että tuossa saunalla kun oli herhiläiset pesä, niin ne tuottaa hirveästi kosteutta. Se tulee ihan märäksi seinä, missä on nää. Älkää päästäkö kotiin ne herhiläistä asumaan. Se voi olla, että se tekee kaikenlaista pientä lisäohjelmaa. Ei ehkä silloin, mutta vähän sen jälkeen. Tuolla on niinku tavallaan se ulkokuori osa sit tonne seinään. Nyt tää kenno on purettu pois tästä, niin hyppäsin tosta seinästä. Jännä, että siinä on niinku toisella puolella jonkun pienemmän pörjäsen. Kun viittaisi, ettei se, no en tiedä vaan suureneeko se sit tosta leviääkö se, mikä lienee toukkavaihe siinä sitten levittyykö se, en tiedä. Tavallaan tuo juttu. On paha juttu. Ja tärkeä. Pesän materiaaliksi onkin näköjään syöty möyhennetty tuo aluspaperi. Tätä rupesi yhtään pois, niin siitä on tehty se pesä eli päästy vähän helpommalle, ei ole tarvinnut lähteä kauas kotoni tuolta.